Joo, siis kyllä mä ajattelin ennen peliä, että kyllä haluta oli kova olla kentällä ja pelata, mutta viime pelistä oli 3,5 mä vähän luulen, että ehkä senään aika hyvin meni. Selvästi näkyy tuosta tokalla jaksolla, että kymppipaikallakin pelaaminen maistui pitkästä. Kyllä, jos mä saadaan siihen pallon pelattua, niin on ihan kiva kääntää sitä koko maailma auki siihen, eikö sitä pääse kääntämään. Siinä jos on liikettä, niin siinä voi laittaa mun joka kertaa kun puolipäin läpi ja läpi. Se on hyvä paikka, se on pallo. Näytti siltä, että niin Banan ajatukset sopi sun peliin aika hyvin, että näytti, että sovit tosi saumattomasti siihen, vaikka ihan hirveästi ei treeneekään mukaan. Joo, siis kyllä me ollaan puhuttu viimeiset päivät tässä, mitä on tarvittu pelaajamissa ja kaikki. Se on näyttänyt mukaan. Puolustussuunta ei ole mitään hyökkäysuuntaa. Tai kertomaan missä sä haluat, mä oon sillä. Tänään mä oon edes pysynyt missä. Ihan ok. Vielä pitäisi enemmän, mutta oli vasta eka peli. Onks niin, että sulla on sun pelilupa näihin europeleihin ja kaikki muihin? On kondiksessa? Joo, eilen saatiin kondiksessa. Sanoit, että pelaat vähän aikaa, niin minkälaiset fyysiset kunnossa olet 90 päivänä? Kyllä tuossa viikon 5 minuuttia pitäisi painaa vähän jalakyrittisäistä. Aina kun oli puolustussuunta, sitten tuuli välillä vastaan, sitten jaksin painaa taas hyökkäys. Kyllä on ihan hyvin, mä jaksin miettiä. Minä pelaan tosi pitkä aika, että kyllä ne menee se pääsy jäädä. Hyvä käy. Miten sinä näet isompia muutoksia edessä? Mun mielestä silloin meillä oli tosi hyviä pelejä. Mä katsoin internetin suhteen paljon, mutta tästä tulee heikompaa. Se on normaali. Mun mielestä nyt ollaan tiivimpi jengi kuin viimeiseksi. Aika vaikea olla sitten keskellä. Jos joku tulee aina. Se kammatas tuota ekaa maalia siinä oli aika pitkää pyöritys, pidit palloa siinä ja annoit taholle. Mulla oli jo maali mielessä oikeastaan, mä olin eka vetämässä. Sitten mä katsoin, että koko ajan tuli punaisia paitoja tiellä vaan. Meillä kun mä olin vetämässä, joku tuli ja joku. Mä kuulin Nikon uusikkaa. Se teki ihan hyvin. Mulla on veska, oli lähes toiseen suunnaksi. Kyllä sinun loppukäyden tavoitteet on pysyn kunnossa ja kohta mä luulen, että minä olen 100% kunnossa, ei enää kauan. Palataan mahdollisimman hyvin auttaa joukkoja, voittaa mestaruuden ja toivottavasti päästään liikettämään Itä-Valtakasta. Kyllä totta kai siellä. Kyllä nälkä on sielläkin, että mä olen vielä ihan itteni lyönyt sen läpi, että kyllä mä olen siellä kyllä taistelut paljon enemmän meitä. Mitä sulla jää käteen tuosta Israelin visiitistä? Mä sanon, että tuli sellainen kokemus, että pystyy elämään stressin sisällä. Jos meni kauppaan sisällä, niin sielläkin en. Seuraavinen pakko voittaa. Meillä on niin huono siinä asia. Ja niin sä menit, niin joku on pressisti. Kaikki tuu. Futis on siinä. Kun menee hyvin, niin on niin. Sitten kun joukkue häviää, niin katsotaan tyyli. Joukkue häviää, niin on ihan. Minkälaista nyt olla sen jälkeen, että tutuissa tavallaan ympyröissä? Kun mä tulin pari kuukautta sitten treenaneen, niin pitäisi jäädä tää. Vaan pelaa. Mä haluan pelata ruppeleja, kun mä pelein. Mä en ole pitkä aika pelannut näin hyökkäylässä. Siellä on aika paljon puolustaa. Niin oli kiva. Oliko sulla kuinka paljon muita vaihtoehtoja? Kyllä, mulla oli tässä. Sitten kun mä mietin kaikkea, mä haluan jäädä tänne pelään saada jutun takaisin. Joo, Lapin pelkää.